Täällä elää henget. Paperi liikkuu täällä. Itsestään. Noi, sieltä se nousee. Selvästi joku henki täällä liikkuu. Ne haluu tulla syödyks, ne huutaa siellä, että syökää meidät, me olemme lämpimiä, älkää antako me jäähtyä. Täällä on tätä perunamuusia laitettu. Sitten siihen on lisätty perunamuusi, mikä on, haistaa, että se on hyvää vielä. Niin koska perunamuusi ei kauan säily, mutta seuraavana päivänä voi tehdä. Jos kelpaa, niin ruppa nokille. Niin perunamuusi, maitoa, kananmunaa, suola, sitten vehnäjauhoa sopivasti. Sitten vehnäjauhoa laittaa niin paljon, että kokeilee yhden paistoksi, että se pysyy kasassa. Sitten voi panna jauhelihaa kinkkuun sisälle. Miksei juustoakin paistelee tuossa. Mulla on tämmönen hauska lisävaade tässä, että mulla meni lasta paskaksi. Ei nyt satu olemaan. Tähän sopii vaan lastaa, niin tämmösenkin voi kato väsätä. Ei muuta kuin poraa ja rautalangalla. Auink, auink. Ei se köyhyys naurata, vaikka se alitune pula joskus pistääkin hymyilemään.